Näin keväällä lähtee kun ollaan justiin oikeaan aikaan kuorimassa, niin kilpikaarnakin ihan mukavasti pantaveitsellä. Meillä on tosiaan tämmösiä Martti Sipilän takomia pantaveitsiä. Onko näitä nyt yhteensä 3? Nää on kyllä nää on pantaveitsien mersuja. Tämmöisen leiman kun näkee tämmöisessä hirsityökalussa, niin silloin kannattaa vakavasti harkita ostamista. Niin on meillä tämmönen Skorpioni vai Piiveri vai mikä tää on tää kone. Siinä on meidän uskollinen Dolmar, vanha, onko se nyt sitten 79-kuutioinen moottorisaha kiinni ja tällä voi sitten myös kuoria näitä puita. Täällä on tämmönen terää ja sitten täällä on tämmöiset pyörät. Tää liukuu tässä puun päällä, vedellään näin. Näytetään miten se tällä onnistuu. Ihan hyviä se onnistuu, mutta melkein tämmöisenä kauniina kevätpäivänä niin kuorii mieluummin pantaveitsellä. Nämä on tosiaan tämmöisiä 300 millisiä aikamoisia jötkäleitä. Jötkäleitä nämä puut, nämä pitää kuoria tosiaan käsiin ja näistä tulee aikanaan sitten omakotitalo. Tää pantaveitsellä kuoriminen on ihan mukavaa hommaa näin keväällä, mutta sitten kun näitä puita on vaikka pitkälle toistasataa mottia, niin siinä herkästi ehtii tulla vaikka kesä väliin ja sen takia me ollaan vähän otettu siinä konettakin avuksi. Että sen puu voi kuoria vaikka majavalla, kunhan sen kuorii oikeaan aikaan, että se ei sitä lopputulosta miksikään muuta. Niin ei meillä täällä mitään majavaa ole, mutta meillä on kone, meillä on kuorimakone VK26. No nyt on puut tuotu tuolta 0,5 kilometrin päästä tänne meidän veistokentälle. Tässä on näitä 6.1. Mä lajittelin nämä kaikki tähän samaan pinoon. Näitä olisi tarkoitus nyt seuraavaksi kuoria. Tässä tää meidän kuorimakone nyt on. Tää on VK26 vuodelta 1971. Että tää on 55 vuotta tulee tänä vuonna täyteen. Siinä on tosiaan nyt ne kuorimaterät. Ne kiristetään hydrauliikalla sinne. Ne on semmosessa, olisiko 80 baaria siellä puristuspainetta tällä hetkellä. Ja siihen puun kuorintaan tämmöisessä vanhassa VK:ssa niin pystyy vaikuttaa noilla terien teroituksella ja sitten sillä puristuspaineella. Ja nämä terät on tosiaan kiinni tämmöisessä isossa kehässä.
Ja täällä kehässä on tietenkin paljon laakereita ja laakereita voidellaan öljyllä, niin tässä on hauskasti vähän jopa niin kuin menneen ajan termeillä niin 10 tippaa talvella ja 30 tippaa kesällä öljyä koneeseen ja täältä sitä sitten säädetään tippa kerrallaan, annostellaan täältä. Se on noin, ei se ole ihan niin tipalleen tämä homma. Niin tässä on nyt tää koneen syöttöpää. Tässä ensimmäisenä tulee vastaan tämmönen joustava syöttökuljetin. Tää ei ole varmaan ihan vahingossa tullut tämmöiseen koneeseen. Eli tää joustaa alaspäin. Jos se puu on painavampi, se menee alemmas. Jos se on vähän kevyempi, se pysyy sitten ylempänä. Sen jälkeen tulee sitten nämä tämmöiset isot rullat täällä koneessa. Ne keskittää ton puun tonne terille, että se tulee aina keskelle se puu. Niitä painaa niin kuin sekä ylhäältä että alhaalta, niin isot jouset puristaa sitä, jotta se ei siellä sinkoile miten sattuu tuonne teriin, vaan se menee hyvin. Samanlaiset kuljettimet on sitten tuolla vastaanottopuolella. Ja sieltä kun se pääsee niiltä rullilta vapautuu, niin sen jälkeen se on sitten niin kuin kuorittu. Meillä on paineet nyt terissä. Sitten meillä öljyä, kun tuolta vähän ruuvataan noin, niin se öljy alkaa sieltä valumaan, niin koneen puolesta me voitaisiin alkaa kuorimaan. Tällä liipperillä niin tämmönen 6.1 puu, niin, eli 6,1 metriä pitkä, niin tää on ihan näppärän kokoinen vielä. Toi pikkutukki oli tuulenkaato, niin se ei ole niinku hirsipuu. Ja se otettiin sieltä muuten vaan. Tämmöisellä isolla kouralla on aina vähän hankala toi yksittäinen puu niin ottaa tämmöisestä pinosta, mutta ja sitten kun ei ole ihan täys ammattimies vielä tässä, ei ole niinku aivan valan tehnyt pöllikuski, niin mutta kyllä tää nyt pikkuhiljaa alkaa tää homma jo käymään. Tää on nyt sitten toinen talvi, kun tällä liipperillä tätä syötetään tätä koneetta. Tommonen se puun matka kuorimakoneessa nyt on. Tämmösiä näistä tulee nyt näistä puista sitten kuorimakoneen jäljiltä. Pikkusen ne jää tämmöisiksi tikkusiksi, mutta ne kuoritaan sitten vielä kertaalleen puhtaaksi ennen kuin niistä aletaan veistämään hirttä. Mutta sitten mitä on niitä etuja sitten tämmöisellä
että kun tätä aletaan sahaamaan tätä kertaalleen kuorittua puuta, niin ei tylsy terät ollenkaan sillä lailla kuin mitä sitten kuorellisen puun sahauksessa. Ja sitten jos siinä on jotakin lenkoutta tai muuta, niin sieltä kilpikarna alta ne viat vielä paljastuu paljon paremmin näistä kuorituista puista. Nämä on tässä nyt saman mittaiset on päät suurin piirtein tasaan, niin nämä on tästä helppo sitten vie pyöräkoneella suoraan tonne sahalle. Nyt on 3. kevät, kun omalla kuorimakoneella kuoritaan. Kuorintaa tehdään ilman muuta myös muille, jos joku sattuu tarvitsemaan. Työ sujuu ja vanhaan kuorimakoneeseen on syntynyt luotto, että sitä kannattaa kehittää. Tulevaisuudessa on tarkoitus tehdä vastaanottopäähän kuljetin, jolloin jokaista puuta ei tarvitsisi nostaa erikseen pois koneesta ja vielä pitää pikkusen harjoitella, jotta kuori saadaan lähtemään jäätyneestä ja sulasta puusta yhtä näppärästi. Mutta nyt puut siirretään vaakavannesahalle ja seuraavassa jaksossa kuorituista puista sahataan pelkkahirttä.